Vainiolahan oli muutama kausi sitten hakemassa IFK:sta pelipaikkaa, mutta sitä ei silloin tullut. Ja nyt uusi mahdollisuus 29-vuotiaalla hyökkäijällä, joka TPS:n kanssa on tehnyt sopimuksen ensi kaudesta. Ensimmäinen maalipaikka tulee siitä. Saborski ei kuitenkaan reagoi riittävän nopeasti tähän. Tomas Saborskilla tehtyjä maaleja 13. Eilen maali Lahdessa. Koldobi lähtee keskeltä. Ajautuu kuitenkin suoraan mailaviidakkoon. Kiekon menetys siitä. Ja ensimmäinen jäähy tulee IFK:lle. Se tuli siitä keskialueen tilanteesta. 3.35. Corey Elkins. 2 minuutin rangaistus. 40 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Ja Pikkaraisen mainio syöttö. Ja näin tekee Oskari Siiki ensimmäisen liigamaalinsa. 19-vuotias Siiki ampuu 27. ottelussaan ensimmäisen liigamaalinsa ja siirtää kiekon päätyyn Barrier. Ja Barrier joutuu nyt ottamaan ensimmäisen taklauksensa vastaan tässä liigassa. Helsinkiläisyleisö innostuu kuitenkin siitä, kun IFK saa vähän pidempää hyökkäystä ja nyt tulee sitten TPS:n ensimmäinen rangaistus. Se tulee kiinni pitämisestä, näyttää Timo Favoriin. Mutta nyt IFK pelaa ylivoimaa. Rask, hyvä syöttö Luttiselle ja Luttisen laukaus on vaikea torjuttavaksi. Paikalla on Matti Kuparinen. Maali ilmeisesti on Arttu Luttisen 11 ylivoimamaali ja 18 täysosuma tällä kaudella. Ja Nykop pomputtaa päätyyn Moitsis ja Lambert ajaa loppuun ja siitä lähtee sitten Moitsis ilmojen teille ja ilmat lähtevät mieheltä pihalle. Ja Pikkarainen hermostuu nyt Saborskiin. Pikkaraiselle 10. Ja sitten lähtee poikien tanssi käyntiin ja Karvinen vetää nyt päätä sisään ja Generos ottaa homman näköjään. Hiukan väkevämmin ja sitten saa Karvinenkin suoraan sisään. Siirtyy tämän nyrkkeilymatsin jälkeen koko liigan jäähytilaston kärkeen. Taipalus ottaa kiekon ja hätäinen purkuyritys Taipalukselta. Eronen pomputtaa maalin edustalle ja Rantanen jatkaa. TPS johtaa 2-1. Mikko Rantanen mailoineen välissä. Elmeri Eronen tämän maalin syöttäjä ja tälle maalille Husso ei voi yhtään mitään. Kuparin nopeasti eteenpäin Partanen. Nyt tulee Rask. Raskilla paikka ampua. Laukaus suoraan päin Lassilaa. Kuparinen hakee irtokiekkoa. Ja viimeisenä siihen tulee Mihkali Teppo. Ja yllättävän kauan antavat tuomarit pelata. Ja ajassa 24-45 tämän erään toistaiseksi ainoa maali. Tekijänä Mikko Rantanen, syöttäjänä Elmeri Eronen. Ja nyt peli on 2-2. Kun vihdoin ja viimein Juuso Puustinen osuu. Ja se on Puustisen ensimmäinen maali helmikuussa. 2-2 numeroista lähdetään 5 minuutin jatkoille 4-4 vastaan. IFK-pelaajina Puustinen, Elkins, Ovitu, Grillfors, Tepsilä, Rantanen, Sammalmaa, Freeman ja Saigo. Keskialueella saakin sen mukana on puolustaja Grillfors. Elkins alueelle sisään, syöttö siihen maalille ja se menee suoraan sisään. Tämä peli päättyy tylyllä tavalla Tepsin kannalta. Syötöksi tarkoitettu veto, se menee maaliin saakka.